Täällä on meidän oma puuhapete nyt vähän tuunaamassa meidän keittiön pöytää. Juu, hän sai ton kierteen tuot irti ton. Mikä toi on toi kiristysosa? Annaks sä sen iskälle? Laitetaan takaisin. Et anna. Juu, aivan. Sulla on nyt siellä ihan omat gameit menossa. Tuo hampaisiin, kun semmoista pureskelee. Mä kerron nyt teille jotain, mitä tässä hetki sitten tapahtui. Tai mitä on tapahtunut tässä nyt tunnin sisään. Toivo oli vielä nukkumassa päikkäreitä meidän makkarissa, rattaissa. Ja me hengailtiin tuossa sohvalla Nikon kanssa. Niin sanotaanko, että reilu puolen tunnin ajan niin valot räpsähteli pois päältä. Siis ei kuulunut mitään ääntä, vaan ne ihan vaan niinku siis kävi pois päältä. Noi siis kattovalot, mut telkkari ei sammunut tai mikään muukaan, siis kodinkone tai muu ei sammunut. Ainoastaan kattolamput. Ja mulla on isäni kuva täällä keittiön pöydällä. Siinä ympärillä on noita tuikkuja. Niin Niko tuli sanoa mulle, että kun noi niinku lepattaa noi kynttilän liekit, eikä ne oo kyllä enää lepattanut. Mä tiedän, että jos tuikkukippa on vaikka liian ahdas tai muuta, niin kynttilän liekki saattaa silloin lepattaa.
mut kun ne ei ole kyllä ainakaan ennen tehnyt tollasta, vaan ne on ihan palannut siis suoraan, niin... Tässä tuli nyt vähän semmonen olo, että olisiko mun isä tullut tänne meidän keskuuteemme käymään? Kertokaa mielipiteitä. Onko teille muille käynyt jotain vastaavaa? Hello! Sanotte mitä sanotte ja pitäkää mua vaikka ihan sekopäisenä ihmisenä, mutta mä oon ihan varma, että iskä kävi meillä, koska ei tommosta ikinä tapahtunut ja sitä kesti niinku vähän aikaa ja sit se oli ohi. Kylmän väret meni kyllä päästä varpaisiin. Onks kaikkein ihmeellistä, onko? No. Tit. Ai niin kuin sulla oli sitäkin. Wow. Tää on kyllä oikea videokontenttia tämä. Kyllä tää vähän salaattia kaipais. Jälkkäriks vähän suklaatikakkua vielä. Tää on niin hyvää. Joo, hellouta vaan. Toi aika vähän riensi. Me nukahdettiin Toivon kanssa sohvalle päikkäreille. Teki itsellekin hyvä. Oli aamulla tosi aikainen herätys ja yö oli vähän ehkä levoton taas vaihteeksi. Niin nukuttiin varmaan yli tunti tossa sohvalla vierekkäin. Niko sai kattella rauhassa jääkiekkomatsia hetken aikaa ja nyt jatkuu tilanne. Pistettiin tosiaan vetolyömään. Mä veikkasin 4-2 Ruotsille. Katsotaan miten käy. Tuleeko meistä miljardöörejä? Hehe, tuskin. Ja edellisen videon alle tuli yksi aikaa. Ajatuksia herättävä kommentti, käykää siellä lukemassa, en nyt muista sitä ulkoa, mutta joo, siis väsymyksestä puheen ollen kyllä voin myöntää olleeni tällä viikolla erityisen väsynyt ja uupunut. Ja siinä videolla varmaan näkyy se mun suru ja semmonen haikeus siitä, kun nyt on ollut tää isänpäiväviikko niin sanotusti. Ja oma isä tosiaan kuoli vuosi sitten elokuussa. Niin mä veikkaan, että se on vaikuttanut mun mielentilaan aika paljon. Että nyt on ollut vähän parempi olo ja mieli. Ja sit toinen juttu on se, että mä aloin eilen maalaamaan akryyliväreillä. Ensimmäistä kertaa, sen jälkeen kostettiin noin vehkeet ja se on jotenkin niinku helpottanut tosi paljon mun mieltä. Sitten on tullut tosi semmonen niinku, miksikä mä sanoisin, siis semmonen niinku vapautunut olo, että pääsee purkaa sitä omaa luovuuden kaipuuta niin sanotusti. Niin Niko on mahdollistanut mulle sen, että mä oon saanut rauhassa maalailla, ettei tarvi koko ajan ton Toivon perässä juosta. Se on vielä kesken se maalaus kyllä. Mä voin näyttää sen ehkä teille jossain videolla, jos mä uskallan. Kommentoikaa videon alle, haluatteko te nähdä sen lopullisen maalauksen.
niin edetään vaikka sitten sen mukaisesti. Mutta kello on nyt jo yli 6 illalla, niin mä lopetan nyt tässä vaiheessa kuvaamisen. Jatketaan isänpäivän viettoa yhdessä ja palaamme sitten seuraavalla videolla taas. Kiitos kun olit mukana. Muista tilata kanavaa. Morjes!